Morjesta vaan kaikille ja taas kerran. Se on William. Mut joo, taas kerran. Oi jumalauta. Jospä täällä saatais olla rauhassa, mutta niin siis taas kerran keli on mitä mahtavin. Ja meikä on vähän uudessa paikassa. Ja mitä siitä? Tänään lähdetään elämään kohti Kainuuta, Sotkamoa. Ja käydään siellä katselee vähän maisemia. Ja lähdetään nyt ensin tekee ruokaa tuonne. Tehtiin nimittäin pasta carbonaraa. Ja sen jälkeen käydään varmaan meidän mökillä mutka. Varmasti muistatte kaikki saunellat sun muut, mitkä kuvat tuolla meidän mökillä. Niin lähdetään käymään siellä katsoa, miltä niin kun se nyt näyttää, onko lumet sulanut, onko niin kun kevät ruvennut tulemaan ynnä muuta. Nyt siellä niin kun vielä ruissailee tuolla pihalla, jumalauta, nyt meikä lähtee kyllä tekemään sitä ruokaa ja äkkiä. Täällä meillä on niin tämmöset ihan kunnon pastat, täällä setit, ja sitten meillä on täällä tää pekoni, ja sitten mä teen tämmösen kermakananmunajuusto mausteseoksen, joka sitten kaetaan tänne sekaan. Niin! Ai että, siinä se nyt on. Oi, nyt on ruuat syyt. Nyt voin lähteä sitten matkaan. Eiköhän lähetä. Aurinko oikeesti paistaa niin hyvin, että fiilis on ihan 5/5. Todi! Nyt lähdetään jatkaa matkaa eteenpäin. Hei, mankka puuttuu. Hetka hakkeakki. Se on siinä kaapin pää. Mankka jäi, oh no. Ei voi kuulla musiikkia, no. Niin perusta joku aina unohtuu, mutta tosiaan nyt lähdetään elämään ensin hakemaan meikä siskokyytiin ja sitten suunnataan kohti niin sanotusti kotia ja lähdetään käymään siellä mökillä sitten myöhemmin. Koitan tuossa kotona vähän kuvalla varmaan RTNllekin vielä videota ennen kuin lähdetään liikkeelle ja tarkoitus olisi nyt tietenkin äitien päivää lähteä viettämään ja muistamaan äitiä. Voi äiti. Niin. Äiti. Voi äiti. Voi äiti. Tossa minä sinne oikeesti jäin. Nuo eppälät on jossain AP-sä, mutta kyllä minä sinne jossain. Mä näytän teille, se näkyy jo tuolla. Tossa on varmasti äijä. On sitä 4 vuotta, kun minä viimeisen täällä työstellyt. Ja rahamiesten bensa. Kuka se siellä? Aha. No niin. Sinne lähti. Ai siellä on räkätti rastas. Kentsu, hei. Jihuu, ollaan perillä. Huomenna on sitten hieno äitienpäivän ruoka. Onko täältä kaikki otettu? Täällä on minun auto uudet polkimetkin. Tää tuonne jättää. Tää asennella ei varmaan tänään tuossa. Tulee varmaan RTNlle nuitten vaihto sitten. Hei, Kende! Tule tänne, Kende! Sieltä tulloo! No tulee! Kentsu myös! Mennään Kentsu sisälle. Sinne niin! Keli on kyllä mitä mahtavia, linnut laulaa hienosti, mutta oikeasti ihan tyhjä jää. Ja ihan jää siis järvi vieläkin. Nyt on niinku joku toukokuun, mikähän päivä nyt on? 13. Toukokuun 13. päivä, järvi edelleen jäässä. Kesäkeli yrittää tulla, mutta kattokaa tää maatakin. Sitä on lunta vieläkin. Mitä on tämä? Voisitko kesä tulla jo?
No sieltä se ehkä tulee, kun tämmönen keli kuitenkin on. Linnut ainakin ääntelee. Niin toi alkaa niinku toi kevät laulu tulla linnuilla kuitenkin. No siis niinku tähän aikaan normaalisti joutsenet on vetänyt tuolla järvellä menemään ja siellä on ollut normaalisti tota sorsa ja vaikka sun mitä. Ja nyt ei niinku mitään. Oi oi, mitäs täällä näkyy? Tuommoisia eläimiä. Zoomalla vähän. Oi, no, mikäs tämä on? Tää on tämmönen vuohi täällä. Tämmösiä tätä löytyy. On kyllä, kattokaa, kesähit tuli ihan saman tien. Vähän rupes kuvailemaan tässä. No. No joo, eipä täällä nyt mitään ihmeempää ollut. Ollaan tässä kattoo avaraa luontoa täällä mökki sisällä, koska ulkona on niin kylmä, että sille pystyy olemaan vähän liian vähän vaatetusta. Ja matkalla näkyy kurkia ja tuommoista, niin katsotaan pysähtääkö tuossa matkalla sitten kuvailen niitä jonkun pätkän verran. Mutta tota, joo, ei semmoista kesä- ja kevätfiilistä oikein vielä meikällä ainakaan löytynyt, että tässä ehkä menee vielä hetki. Muutamana päivänä on ollut semmoinen niinku sen verta hyvä keli, että on tullut vähän semmoista niinku, joo, että no kyllä se sieltä tulee. Mun nyt taas on niinku menty taaksepäin ja nyt on taas tullut se olo, että onko tää talvi. Mutta tää on tää suomalaista juttu, että puhutaan vaan säästä. Kyllähän me lähdetään takaisinpäin, nimittäin on täällä niin kylmä, kun ei ole tätä mökkiäkään sen kummemmin lämmitelty. On täällä toki tämmönen peruslämpö päällä, mutta tota ei sille ei ole semmoista, että täällä olisi kivaa niin kuin olla niin sanotusti. Ja niin kuin voi sanoa kyllä, että niillä on 2-2, että mä oon niin kuin semmonen tuota, masennuksien vuosi. Koska tuota, se yhdessä videossa sanoo silleen, että tuota, talvella naiset niinku pukeutuvat ja kesällä niin ollaan niin seksikkäänä, että ollaan niin seksikkäänä. Niin kyllä tää on niinku Niilolle tosi paha vuosi, koska naiset ei oo niin seksikkäänä nyt kun ne pukeutuu. Terppiä Niilolle. Mutta tuota, joo, lähdetään ajelemaan tuonepäin ja lähdetään katsoa, olisiko niitä kurkia tai muuta tuolla pelloilla. Ehkä se olisi joku vesilintukin, en tiedä. Katsotaan. No niin, hyvää huomenta vaan taas katselijat. Tänään on se sunnuntaipäivä, eli se äitien päivä. Tässä on niinku äitienpäivä keli teille kaikille. Lunta sataa. Voi niinku Pete Parkkosen siivittämänä laulaa. Oi shit. Meikä vettä täällä jotakin josaa. Appelsiini ananas sportti tämmöstä litkua. Tosi hyvä. Milloin me saadaan se oikea äitienpäivän ruoka eikä tämmöstä josaa sporttia? Milloin se tulee? Joko se on valmis? Mitä tuo on? Riittakakku. Meillä on Birgittakakkua tänään täällä tänään. Vihtoinkin ruokaa! Ollaan oltu koko päivä syömättä ja nyt päästään vihdoin syömään. Pitäisikään mennä ulos tekemään lumiukkoja. Se olisi kyllä ihan hauska tekeminen tälle päivälle. Ai te teitte eilen lumiukko? Täällä siis on tehty jo eilen lumiukko. Toukokuun. Mikä? 18 päivä? Ei, 14. 14, eilen 13. 14 päivää vittu. Lumiukkoja vaan pyöritellään. Semmosta paljon siellä. Ihan niinku kevään merkkejä kyllä on selvästi esillä siellä ja se niinku tuo vähän semmoista fiilistä ja toi lintujen laulu mulle tuo sen kevään fiiliksen kyllä. Mut kyllä niinku kun tonnekin kattoo niin onhan tää niinku ihan talvista, että mehän on poikkeava vuosi. Ei sinänsä niinku tottakai poikkeaviakin vuosia tulee ja ei haittaa yhtään ja joku varmasti siellä kommentoi tai miettii, että no mikäs ilmastonmuutos tämä on, mutta tuota, eihän tämä niinku merkki oikeasti yhtään mitään maapallon ilmastonmuutokselle, että
Se on vähän semmoista valheajattelua, semmoista hölmöajattelua sanoa, että no, mikä vitun ilmastonmuutos, kun nyt on tämmönen keli. Mutta ei sitä niin ajatella. Mut lähdetään jälkiruokakahville. Tekee nimittäin jo vähän mieli kakkua. Siellä oli sitä... Mitä se kakun nimi oli? Vitsi, Birgitta kakku se oli. Lähdetään sitä syömään. Tässä alkuun on. Noin. Pottasi ei tuonne kans välli aika paha. Niin on. Ja Kimi osu. Oi oi oi. Se oli Räikkönen siin. Ja irtosi tuo ohjaa se. Bottas kuitenkin onneksi pysyy kolmantena. Se itke Räikkönen, ei! Se kun olisi tippunut, niin hyvää olisi tullut. Siinä oli semmoset formulakisat, elikkä Bottastahan itse sillä kyllä kannusti niin kovasti, mutta vitsi, se olisi ollut kolmossia Bottakselle, mutta kone levisi. Se oli aika armi juttu. Ja Räikkönen tietenkin siinä heti alussa sitten joutui jättämään leikin kesken. Eli suomalaisten päivä ei ollut tämä päivä, mutta muut oli kyllä ihan mielenkiintoinen kisa. Että toisaalta taas oikeastaan tiesin tuon voittojärjestyksen. Toisaalta olisin ajatellut Bottaksen ja Ricardon toisinpäin. Ehkä jopa ton Räikkösen Ricardon eteen, mutta joo, nyt kävi näin. Ollaan tässä just lähdössä kohti kotio. Pakkali juuri viimeisiä kamoja. Pakko myöntää, että kakku oli erittäin hyvää. Ja jäätelö oli hyvää mansikoiden kanssa, vaikka keli nyt ei ehkä ole ihan semmoinen niin jäätelökeli. Ei voi laulaa niin jäätelökesää tällä hetkellä, mutta joo, ihan jees. Ei muuta kuin hyvää äitien päivää kaikille äiteille. Ei niin kuin muuta voi sanoa. Grillata tuolla asti, takana. Niin oli... Onko noin hyvä keli? Ei, ei sellata... Voi voi, sentään. Käänpä autosta hakkeen loput tavarat. On täällä pikkusen niinku tullut tätä lunta. Katsokaa minun autoakin. Tavallaanhan tää on tosi siistiä, että tämmönen keli tuli. Mutta toisaalta mä toivoisin sitä kesää, koska mä oisin halunnut perhokalalle. Mä oisin yleensäkin kalalle. Kyllähän sitä voi käydä tietenkin, mutta on täällä aika viileä kalalla. Tuolta avaimet. Autossakin on niin paljon jo lunta, että voi voi voi. Kevätteri. Kevätteri. Oh, kevään lapsi mä oon. Veikkaan, että tänään löytyy autoja penkasta. Voisikohan tuo jo laittaa kiinni, niin ettei enää niin huurruntua nuo lasit. Aivan siis sairasta. Tää on lunta semmonen tuon verran tiellä. Onneksi Mikolla on talvirenkkat, niin ei kuolla. Ois kyllä kesärenkkalla semmonen ihan tappokeli. Ei niinku tämmöstä sohjoa ja semmoista kovaa luntakin vähän jutuu tuohon. Ai ai ai. Vetelehtii kyllä tämä autokin vasta. Niinku ei niinku... Ei sanottavaa. Ai että, vihdoinkin ollaan nyt perillä. Olipa raskas reissu. Meikä on tässä illan editoinut tämän päivän videota. Ja sitten meikä on syönyt täällä lisää. Mä en tee muuta kuin syön. Ja sitten kävi suihkussa. Kello on nyt 12:30. Huomenna pitää herätä aikaisin ja lähteä junalla kohti Kuopiota ja lähden koulumaailmaan taas koulua opiskelemaan ihanaa naminamiaa. Ja niin, semmoista. Tässä oli meikän viikonloppu. Ja laita ihmeessä alle kommenttia, miten sinä vietit äitien päivää ja niin kun, miten menee. Onko siellä minkälaiset kelit? Onko yhtä lumista kuin täällä Kainuussa? Kerro mulle ihmeessä. Mä haluan tietää, minkälaista säätä muualla Suomessa on. Tai minkälaista niin kuin keliä on. Joko ootte jo käynyt kalalla, joko ootte päässyt vaikka skeittailemaan. Tai mitä nyt ikinä voi tämmöistä kesäurheilua harrastaa. Mut joo, ei siinä. Jatketaan seuraavien videoiden parissa. Ja paina ihmiset tykkää nappi, jos tykkäsit tästä videosta. Koska tällaisia videoita on kyllä kiva tehdä. Ei muuta kuin ensi kertaa.